Hei, kolmas hissivideo Keran asemalla Espoossa. Ollaan nyt täällä raiteen 1 puolella. Sitten mä katsoin vähän tätä höskää täällä näin. Tässä on aika iso aukko, semmonen niin kuin jalan mentävä aukko, et eihän tohon nyt kukaan vahingossa laita jalkaa, mutta kuitenkin kun miettii, niin vähän hassu tämmönen rako tässä. Tässä ei ollutkaan tuloääntä sitten, ainakaan ylhäällä. Katsotaan, onko alhaalla sitten. 2024, sarja numero 45415324. Samanlainen vanerisetti täällä joka hississä. Ja tilaisuus on käytetty hyödyksi, tähän vaneriin on piirretty kaikenlaista. Kokeillaan. Joo, ei oo tuloääntä, jännä. Eri asetukset eri hisseissä, kun kahdessa muussa siis oli tuloäänet. Tän näköistä täällä alhaalla. Sitten ylös. Kakkoskerrokseen. 13 henkilöä tai 1000 kilogrammaa. Hyvin väliaikaisen olosta settiä täällä kyllä kaiken kaikkiaan. Kyllä toi oven aukipitonappi. Noin. Sitä sanotaan, että hissipuhe olisi semmonen noin minuutin mittainen. Niin olisiko hissipuhe sit se aika, mikä tää ovi pysyy auki tällä ovenavausnapilla tai aukipitonapilla. Eli tähän näin. Hyvin riittää aika. Tästä noin. Joo, ei se ihan minuuttia mun mielestä. Voin sen vielä tuossa editointivaiheessa laskea, että mikä se oli se aika. En nyt sitä tajunnut tuossa kellottaa. Oulusta Helsinkiin. Sitten on päätetty sillä matkalla pysähtyä täällä. Vaikka ei se taida kyllä ihan se juna tätä kautta mennä, jos Oulusta tulee, mutta selvä. Vielä ylös ja lopetellaan sinne. Ja hassu tämmönen vanerikoppi. Ei tästä niinku hissi ehkä ensimmäisenä tuu mieleen. Tämmöstä täällä. Hei hei.